tervetuloa tänne Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ja ulkoministeriön näyttelyosastolle. Meillä täällä haastateltavana tänään on infektiolääkäri Katariina Kainulainen. Hän toimii sekä HUSissa että Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Joo, iltapäivää vaan kaikille. Hauskaa, kun pääsit mukaan. Meillä on tänään aiheena hyppysten levittävät taudit ja etenkin malaria. Nyt haluaisin kysyä sinulta, Kati, mitä mieltä olet? Onko hyttynen maailman vaarallisin eläin? No jos otetaan huomioon, että pelkästään malariaa kuolee 500 000 ihmistä vuodessa maailmalla, niin kyllä se hyttynen on vaarallinen eläin. Ja hyttynenhän levittää monia muitakin taudeja. Mitäs muita taudeja hyttyset levittävät? No varmasti ne meidän kaikkien parhaiten tietämät on dengue, nyt zikavirus viime vuosina, chikungunya, keltakuume on äärimmäisen vaarallinen hyttysen levittävä tauti. Niitä on vaikka kuinka paljon. Kuulostaa, että niitä on, mutta tosiaankin niin matkailijan terveysoppaaseen voi tutustua ja sieltä voi katsoa, minkälaista suojaa erilaisilla matkoilla tarvitaan. Infektiolääkäri Katariina Kainulainen, haluaisin kysyä sinulta, minkälainen tauti malaria oikein on? Malaria on hengenvaarallinen tauti, joka voi johtaa ihan perusterveen ihmisenkin kuolemaan. Eli kyse ei ole mistään leikin asiasta. Täältä löytyy jo henkilö, joka on saanutkin malariaa. Ja selvinnyt. No haluaisin kysyä sinulta, infektiolääkäri Katariina Kainulainen, että missä päin sitä malariaa oikein maailmalla on? No, kaikista suurin riski saada malaria on trooppisessa Afrikassa, ja sinne ei koskaan pidä lähteä ilman estolääkitystä. Malaria on sen lisäksi muuallakin tropiikissa, Aasiassa, Väli-Amerikassa, Etelä-Amerikassa, mutta riski on toki pienempi niissä maissa. No, ennen kuin mennään vielä tarkemmin tuohon malaria-lääkitykseen, niin haluaisin kysyä sinulta, että mitä muita keinoja malarian ehkäisyyn on? Onko nämä vähän samoja kuin yleensä hyppysten välittömässä taudeissa? Joo, se estolääkitys on tosiaan se kaikista tärkein keino, mutta sen lisäksi hyttysiltä suojautuminen on tärkeää. Se tapahtuu pitkälihaisiin peittäviin vaattein, hyttyskarkottein, joista DEET ja ikaridiini on ne parhaiten tutkitut aineet. Ja sitten kun oikein siellä pensaissa ollaan, niin permetriini käsitellyllä luodeverkoilla. Olen näillä messuillakin kuullut keskusteltavan siitä, että malarialääkkeisiin liittyy toisinaan sivuvaikutuksia. Jos olisit itse lähdössä matkalle, niin mitä mieltä olet? Onko nämä sivuvaikutukset sellainen seikka, että malarialääkkeet jätetään ottamatta? Itse en ikinä lähde sellaiselle alueelle, missä malarian estolääkitystä suositellaan ilman estolääkitystä. Meillä on 3 eri valmistetta, joiden hinnat, annokset ja sivuvaikutukset on pikkusen erilaisia. Ihan varmasti jokaiselle löytyy niistä sopiva. Verkko on täynnä juttuja siitä, minkälaisia ne sivuvaikutukset on. Ja osa ihmisistä voi saada sivuvaikutuksia, mutta paljonkin tässä on kyse jälleen kerran urbaanista legendasta. Ja kuten sanoit, niin tässä on tilanne, että aina voidaan etsiä sitten kyllä, toinen valmista, kyllä, jos tietty ei sovi. Joo, ja se kannattaa aloittaa ajoissa ennen matkaa, jolloin tulee testattua sivuvaikutukset. Onko näin, että malarialääkkeitä pitää matkan lisäksi syödä vielä matkan jälkeen? Kyllä, meillä on ollut toistuvasti Suomessakin malariatapauksia, jossa henkilö on matkan jälkeen lentokoneen laskeutuessa lentokentälle jättänyt malarialääkekuurin kesken, ja silloin menetetään se estovaikutus ja ihminen voi sairastua. Eli tämä ei suinkaan ole yksi nappi tulleen ja menoksi, vaan vähän pitempi aika täytyy malarialta suojautua. Mitäs mieltä, Kati, olet siitä, voiko malaria alueelle yleensä matkustaa vai pitäisikö jättää matka tekemättä? Totta kai pitää matkustaa. Mä olen itsekin lähdössä 3 viikon päästä malaria-alueelle. Matkustaa pitää, mutta pitää etukäteen selvittää, tarvitaanko estolääkitystä, mitä kaikkea tarvitaan, ja varautua ja terve järki mukaan sitten. Kiitoksia kovasti haastattelusta, infektiolääkäri Katariina Kainulainen. Näitä esityksiä, tietoisuja on mahdollista seurata THL Facebookista. Ne ovat siellä ja Twitterissä myös nähtävissä myöhemmin. Kiitoksia ja hyvää matkavessua teille kaikille. Kiitos. Thank you.